Moi! Tässä meillä on Yrjö Kukkapuron plaanotyötuoli. Se on semmoisen 20-30 vuotta vanha ja nyt se laitetaan kokonaan uusiksi. Katsotaan kohta hetken kuluttua, että miltä sisus näyttää. Tähän kuntoon menee tuolit parissakymmenessä vuodessa, että ei ole mitään järkeä vaan verhoilla uusiksi, kyllä pitää sisuksetkin vaihtaa näihin. Siinä se nyt on valmiina. Kyllä kannatti tehdä.